Nyt käytämme vähän apuvälineitä, seinää, tuolia ja istuinpallia. Eli ensiksi katsotaan hyvä ryhti, kantapäät seinässä, pakarat seinässä ja koita saada ne olkapäätkin seinään. Tässä olet hetken, voi olla yllättävän hankalaa, vielä takaraivoseinässä, niska ojentuneena. Hengittelet hetken, muutama vähän syvempi hengitys tasaisesti. Käsi suorana, älä kuitenkaan niinkään työnnä seinää, vaan venytä tätä kättä. Ja varsinkin jos tunnet kireyttä enemmän, niin tämä olisi yksi tapa hoitaa sitä asiaa. Voit säätää sitten venytystä nostamalla kättä ylemmäs, laskemalla, vähän voimistat, jos on alempana. Kämmenen käsien etäisyydellä seinästä ja sormet harottavat painotasaisesti kämmenillä ja ulosengityksellä otsa lähestyy. Sisäänhengityksellä palaat. Jos haluat vähän voimistaa sormia, niin tällainen asento. Nyt jalat ja pakarat ovat kiinni seinässä. Ja tässä mahdollisesti olet, varmasti olet pidempään kuin ilman seinän tukea. Jos selkä tulee vähän kipeäksi, niin mahdollisesti odotat hetken, että se kipu menisi pois, jos se on pieni kipu. Jos se on vähän isompi kipu, tulet heti pois. Tai joku tulee jo pienen kivun takia pois. Tällaisen muunnelman voit tehdä. Voit myös nostaa kädet ylös ja olla auki näin. Ja aikoinaan tulet sitten varovasti takaisin. Jalkavenytys. Toinen jalka siihen tuolille näin. Lantio eteenpäin. Kämmenet reidelle. Uloshengityksellä lähdet vähän eteen alaspäin. Älä ihmettele, vaikka jo tässä vaiheessa alkaisi tuntua enemmänkin siellä takareisissä. Voit pysähtyä tähän. Voit tulla takaisin ja tehdä näin dynaamisesti uloshengityksellä eteen, lyhyemmin tai pidemmin, sisäänhengityksellä takaisin. Istumista voi helpottaa monella eri tavalla. Eli tämmöinen pieni korotus tuolla pakaroiden alla. Se kääntää lantion kulmaa ja on selvästi helpompi istua. Joku laittaa sinne vielä polvienkin alle tämmöiset, ja vaikka on pieni apuväline, niin tekee hyvää. Ja sitten tämä timanttiasento polvien alla, nilkkojen alla hyvä. Ja koska tämä ei ole monellekaan mahdollinen tämä asento, niin sitten tällä tavalla avustettuna se sitten taas usein onkin. Tällaista kannattaa kokeilla kotona. Ja joku hankkii jopa tämmöisen pallin, taitaa rakentaa itse. Helpottaa nimenomaan tätä ristiistuntaa. Voi istua selkä suorana. Ja tärkeää on se istuminen. Tällä pallilla voi myös helpottaa tätä ristiistuntaa tällä tavalla. Jalat menee tänne ristiin näin. Ja tässä istut vakaasti ja vapaasti ja hengität vapaasti ja vakaasti. Ja kun tällaista harjoitusta teet, niin selälle hyvä, koko keholle hyvä ja mielelle hyvä. Eli toiset käyttää tällaisia apuvälineitä. Voit olla pidempään asennoissa, voit olla mukavammin asennoissa. Ja tuolia voi käyttää myös tähän repuasentoon, joillekin hyvin, hyvin tärkeä asia.